Lisäämme nyt sivunumeroinnin tähän dokumenttiin. Tällä ensimmäisellä otsikkosivulla ei tulisi olla sivunumerointia, mutta sivu 1 alkaisi tästä sivusta. Tällöin meillä tulee olla kaksi erilaista osaa. Aloitamme tällä. Näytä kaikki merkit. Menemme tähän viimeiselle riville. Menemme sivun asetteluun. Valitsemme vaihdot ja lisää osan vaihto ja aloita uusi osa seuraavalta sivulta. Seuraavaksi kaksoisklikataan ala- tai ylätunnisteen kohdalla. Tässä näemme, että tässä on osa 1 ja tässä on osa 2. Ja tässä lukee sama kuin edellinen. Tämä tarkoittaa sitä, että tämä alatunniste 2 muotoillaan samalla tavalla kuin alatunniste osa 1. Ja ylätunniste osa 2 muotoillaan samalla tavalla kuin ylätunniste osa 1. Ja tätä meidän tulee muuttaa. Eli klikataan alatunnistetta osa 2 ja poistetaan tämä linkitä edelliseen valinta. Eli nyt tämä merkki hävisi ja alatunniste 2 voi olla erilainen verrattuna alatunnisteen osa 1. Eli klikkaan alatunnistetta osa 2, menen lisää ja valitsen sivunumeroinnin sivun alareunaan. Nyt tämä alkaa kakkoselta. Klikkaan siis sivunumerointia. Valitsen muotoille ja aloita numerosta 1. Ja tarkastelemme vielä, että osassa 1 ei näy sivunumerointia. Haluan vielä, että viimeinen sivu on vaakatasossa. Tämä tehdään samalla tavalla. Toiseksi viimeisellä sivulla valitaan taas viimeinen rivi. Valitaan sivun asettelu, vaihdot. Lisää osanvaihto ja aloita uusi seuraavalta sivulta. Näemme sen tässä. Ja tällä sivulla valitaan sitten suunta ja vaaka. Ja tämä näyttää nyt tältä. Nyt voimme poistaa näytä kaikki.